Good morning! Tää V-Loge on tehty kaupallisessa yhteistyössä Avantin kanssa ja nyt ruvetaan purkaa satamaa. Toimintasuunnitelma on se, että ajan Avantin jäätä pitki tänne. Se on pikkasen hazardi homma, koska tässä nyt on aika paljon vettä. Huittaisi upottaa tuota Avantia, joten nyt ihan ensimmäiseksi aloitetaan, että tehdään vähän jään paksuusmittausreikiä tähän näin, että kestääkö se ylipäätään ajaa tänne. Ja sitten jos se pääsee tänne näin, niin sitten oikeasti Avantin voimat tulee tosi testiin, nimittäin ei ole mikään pikkujuttu vetästä tuosta jään läpi noita, niin sitten otetaan semmoinen niin kuin maksimivoimatesti. Mutta eka se koloote. No kun mä mietin, että ei niinku voi olla, että harittaako sun silmät niin paljon, koska tuntuu, että se jää on paljon korkeammalla täällä kuin sitten tossa. Että se menisi niinku ylämäkkeen tähän. Mutta niinhän se menikin. Tässä on tämmöistä ahjojäätä, mikä niinku nousee. Kato, tää on selkeästi mäkkä. Näin. Elikkä jos tässä nyt on tämmönen ylämäki-efekti, niin eihän siitä ole mitään hyötyä, että me otan täältä korkeammalta kohdalta se mitään. En tiedä, vaan me pitää mennä tänne ohuimpaan päähän, elikkä tänne, missä se nyt varmasti on niinku tasasta. Nyt ollaan niinku pohjalla. Mitataan se tästä se jään paksuus. Talven ensimmäinen reikä. Joo, tässä on talven ensimmäinen reikä. Ja itse asiassa mietin, kun mä rupeen tänne tätä reikää hommaa tekemään enemmänkin, niin pitäisikö itse asiassa tulla pilkille niinku tähän sataman altaaseen. Täällä on semmosia tuommosia kaloja, niin pitäisikö niitä hakea tähän? Tehdään sitten vaikka kalakee. Ei hirveen vahvaa suorittamista kyllä. Ja minun nuoruudessani, kun näillä vaan niin pyöritti, niin se reikä tuli. Mutta onko näissä nykyään joku vielä erikoisominaisuus, että pitää... Voimalaji. Mutta ei ole mikään hirveän terävä ole sen ja minä vielä jätin sen tylsän pois. Sitä. En ota ainakaan sitä tylsää, mutta... En nyt on varma, että menikö tää nyt... Hirveen paljon paremmin tällä. Joo. Ei tästä tuu mitään. Joo, eli 2000 kiloa. Oliko se 1800? Ja miten paljon pitää olla jäätä, että se kestää se. Kyllä mä sanoin, että 50 senttiä kun on, niin onhan se semiturvallista ja nyt siinä on jo 45 on jo. 5 senttiä vielä, niin sitten voi tulla Avantilla. No niin. Just hyvin tuossa kuvattiin, niin se oli just se 5 senttiä. Elikkä siinä on 50 senttiä jäätä. Kyllä se sen Avantin kestää. Mutta no, nyt sitä testataan. Katsotaan mitä tapahtuu. On toi kyllä tosi siistiä vaan niinku ajella tällä. Siis niinku, ei niinku haluaisi lopettaa lumitöiden tekemistä, kun se kun menee tuohon sliksille, se menee sladissa, kääntyy ja sitten hirveen kasahan mie sai sinne ajettua. Siis junnuna
sehän meidän ykkösjuttu oli hyppyreiden kolaaminen. Me oltiin Katsun kanssa, me ei ollut niin hyviä laskijoita, eikä me päästy laskemaan niin paljon, koska suuri osa ajasta meni hyppyreiden kolaamiseen. Mutta nyt kun sitten pääsee tämmönen vanha kolaaja tällä tekemään lumitöitä, niin no. Tulisi aika kiva korneri, quarteri, ihan mitä vaan. No, mutta nyt ruvetaan hommi. Seuraavaksi mä yritän saada näitä liikkeelle, eli näähän nyt on sieltä päästä, toista päästä tuota jäätynyt sinne. Mutta katsotaan, nyt on vähän avantille tämmönen voimatesti, että mä eka yritän tällä kauhalla vähän niinku tältä päästä. Sitten melkein kaikkia näitä vähän niinku nostella pois. Joo, kaikki vaan pois. Sitten jos me saan tästä vähän niitä nostettua, niin sitten varmaan pitää tuota teleskooppipuomi, että saa tiinalaa kiinni ja nyt pystyy kokonaan ne pois. Mutta niin, tarkoitus olisi, että pois nää tästä päältä, niin sitten saisi yritettyä suoristaa tätä tästä. Tää, kato, vingurtaa tää laituri, että tässä kohti tulee tänne ulos ja sitten se menee taas vähän sisälle, että tätä pitäisi saada niinku 40 senttiä sinne päin, että tulisi taas smooth, jos haluaa jättää nää. Mutta nyt mulla on työkone, jos me vähän näihin törttäisen vähän niinku tuohonkin, niin jos ne ei sitä kestä, niin sitten ei ollut meant to be. Elikkä kyllä niiden pitää kestää. Ja nää nyt on tosi huonossa kunnossa, niin mulla on vähän semmonen kutka, että voi olla, että ne kaikki pitää purkaa tai jotenkin pois. Mutta jos ne nyt vahingossa hajoaa, kun me tällä koneella töytäröön, niin se on vaan plussa. Joten katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, nyt on meininki, kuule. Seuraava ohjelma numero on semmoinen. Eli tämä pitää saada tästä pois kokonaisuudessa. Eli irti tästä päästä ja tuolta ja sitten nyppästään se pois. Kuten myös seuraavasta ainakin puolet. Sitten mä pääsen tuonne väliikköön operoimaan siellä sitten paremmin. Plus, että nämä on niin vikuralla ja niin mädäntyneitä, että parempi, että lähtee. Tää on hyvä kysyä itseltä aina välillä, että miten järkevä se on tämmöisellä metalliterällä. Niin tämmöstä aivan jäätävän kokoista tukkia sitten katkaista. Mutta eipä ollutkaan pointti, että katkaisin. Vaan pointti oli se, että mulla on tämmönen aivan mieletön työkone, millä riittää, että toisesta päästä ottaa vähän kiinni ja laittaa pikkasen kaasua. Elikkä kyllä se katkee. Mutta me vaan halusin, että se katkee tuosta kohti. Sen takia me ajattelin, että me pikkasen heikennän sitä. Mutta jos se tuosta nätisti katkesi, niin se olisi hyvä. Jos se katkee tuosta kohti, niin se on erittäin huono. Se tarkoittaa, että pitää koko loppupätkä vaihtaa. Mutta niin kuin mä alussa sanoin, että tää on semmoista, että nyt tehdään voimalla eikä silleen niin kuin sipistille. Että jos se katkee tuosta, niin sitten se katkee sitten vaihtaa. Joka voi olla ihan hyvä. Eilen sain tosissaan tuo kauha irti. Käytiin vaan suunnattomasti forcea. Mutta nyt se on siinä kiinni. Ja homman nimi, että nyt kaikki noi pois. Mä tässä vähän marinoin sitä ajatusta, että miten mä tämän haluan tehdä. Ja kyllä se on silleen, että mä otan kaikki puut nää, mitkä on näinpäin ja kaikki näinpäin olevat puut. Ainoat, mitkä me jätään, niin on noin pystypuut. Niin kuin niiden kohdalla, niin tehdään avannot ja sitten juntataan siihen viereen lisää pystypuu. Ja sen jälkeen laitetaan jäätä pitki jään tasolle. Ja sitten ruuataan ne toista. No, ette tiedä tajua näistä myös selityksistä. Paras, että minä näytän, mutta nyt tehdään tämä purku loppuun ja mietitään sitten, että miten rakennetaan. Työkin päästä kommentoimaan, että miten teidän mielessä kannattaa tehdä, koska eihän me ole tuommoista ennen tehnyt. Tämä on ihan itseltäkin vaan tämmöistä, että pitäisikö näin tehdä.
Mutta joo, nyt homma. Tässä vehkeessä on taikanappi, eli tästä joystickista kun painaa tuota näin, niin tuleeko lisää pitoja? Tullo! Tää on voima! Aikamoista! Jos ikinä ajatellaan, että näin helposti lähtee. Ja noissakin, kun alun perin mietin, että ehkä saattaisin jättää jonkun noista, mutta koska niitä kun vähän kopautti, niin meni ihan säpäälle, niin ei niitä silloin kyllä voi jättää. Eli nyt on hyvä. Kaikki pois, paitsi pysty hommat. Ja nyt se on mun seuraava pläni. Ja kommentoikaa, jos nyt on parempia ideoita. Niin nyt tästä tää linja. Joka oli aika hyvä niin kuin tänne saakka. Tuo sitten ei ole enää linjassa. Mutta avaanto tähän viereen. Tähän toinen paalu. Juntataan se tuonne alas, minkä verran pystytään tuolla koneella. Ja sitten ankkuroijaa se tämmöisillä systeemillä tähän paaluun. Näin. Ja sama juttu tehdään tuolle. Sama kaikille pystypaalulle. Kaikki laitetaan niin kuin juntataan siihen viereen. Sitten jos se tarttee, ja luultavasti tarttee, jos sitä ei saa niin paljon juntattua, niin sitten sinne pohjalle laitetaan semmoinen niin kuin panta tai semmoinen joku muovisysteemi, ja sitten kaadetaan se täyteen niin kuin betoni. Et siihen tulee semmoinen niin kuin betonin juurus näitä korkea, joka on niin kuin molempien näiden. Eli se on niin kuin tämän parrun juurus ja sen toisen parrun juurus, että ne niin kuin sitoo ne yhteen. Eli jos sitä ei niin kuin saa juntattua tarpeeksi syvälle, niin sitten se pohja sieltä lähde liikkeelle. No niin. Sitten meillä on pystyparrut tähän ja ne on sitten linjassa, kaikki näyttää hyvältä. Ja sitten, nyt tuleekin hyvä juttu, että tämähän nyt vesi on suhteellisen vaaterissa, niin laitetaan tähän niin kuin jään pinnalle. Samalla tavalla kuin tässä nyt oli, niin laitetaan uudet hirret. Eli tuohon noin, sitten niihin molempiin parruihin kiinni ja silleen se menee koko matkalta tätä jään pintaa pitkin. Niin kuin ihan tuonne ympäriinsä, kaikki parrut, niin jään pintaa myöten. Ja sitten on niinku, se kiertää sinne, niin sitten saa samalla tavalla kuin ne olikin siihen päälle ja sitten tonne maihin. Ja sitten kun tänne maihin laitetaan se parrun toinen pää, niin kuin nyt se oli täälläkin, mutta viedään niitä pikkasen vielä pitemmälle. Eli kaivurilla kaivetaan tuosta semmonen niinku ura, että se on niinku tämän verran maa sisällä nyt ainakin. Että se sitten sitoo sen, kun se on sieltä kiinni siinä hirressä ja täältä niin kuin maa sisällä, niin se sitten tukee voittaa sitä ihan älyttömästi. Eli sehän on käytännössä sama, mikä tämä nyt oli, niin uudestaan. Ja sitten kun se on näin tehty näillä, niin sitten isketään dekki siihen päälle. Tai mahdollisesti, koska meillä ei ole niin paljon näitä isoja hirsiä, niin me ei saada näitä yhtä tiheästi, mitä nämä aikaisemmin oli. Niin jos niitä pitää laittaa harvempaa, niin kuin luultavasti pitää, että laitetaan tuohon keskelle yksi ja tuonne, niin sitten pitää tehdä vielä vähän runkoa näin perin. Ja sitten laitetaan dekki sitten näin perin. Noniin, nyt kommenttia. Yes, please. Itse asiassa on tullutkin. Kiitos jo neuvoista. Siltä on tullut niinku vanhoja junttausohjeita esimerkiksi, että miten niinku tämmöisen
leiriolosuhteissa, kenttäolosuhteissa, niin saa niinku juntattua. Mutta tuossa kun laitan tuohon noin tämmösen pitkään, mikä vitsi lyhtypylvää, niin sitä ajattelin, että tuollahan mä voin hakata, kun tarpeeksi pitkä lyhtypylväs tuohon ja ptum, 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 niin kyllä sille nyt vähän saa juntattua. Tietenkin olisi se parempi nyt saada silleen niinku super paljon, mutta minkäs teet? Jotakin siinä on tehtyä. Mutta joo, nyt mitä mä teen seuraavaksi, niin pikkasen työntelen näitä lumia pois. Tämähän muuten näyttää aika hyvältä. Tuolta pitää purkaa vielä noin kaksi, jotka menee poikittain. Tuonne maihin menevät noin, niin nuo mie vielä jätän, koska jos jäät kun lähtee, ettei ne niinku liikuttele noita pystyparruja, se voi ihan hyvin tehdä ne pystyparrujen tuplaukset, vaikka sinne onkin noin yhdet. Jätetään tonne. Niin sitten homma etenee. Nyt on niinku hyvä fiilis. Ja sitten kyllä näitä saa kesällä ottaa pois, kyllä näitä. Tuokin yksi, mikä meni vähän topoliksi tuossa noin, niin joo, ei tommosia kyllä säilytetä. Että jos on ihan tuommoista muhjua, niin sitten vaan otetaan irti. Mutta tää velokeli nyt tässä. Me jään tänne vielä pikkasen työskentelemään. Teiltä otetaan niitä kommentteja ja ajattelin, että tässä olisi paljon isompi homma saada tähän. Mutta tietenkin nythän se on iso homma, kun noin pitää viedä tuonne jätteenkäsittelylaitokselle noin vanhat mädäntyneet lyhtypylvät. Siinä on sitten oma reudaaminen, mutta se nyt ei ole tämän velokin enää aihe. Ei jos käsine onnistu. Kyllä koneessa on voimaa. Näet se miten paljon siinä on voimaa? Vitsi, ovinkin oli ihan paperi, niin siitä läpi. Ai että. Heippa.